Terve. Nyt mä ajattelin puhua vähän uskonnosta, mihin mä itse uskon ja tällaista ja omia kokemuksia joistakin asioista uskon asioihin liittyvistä jutuista. Elikkä eiköhän lähetä. Eli mä itse en usko mihinkään muuhun, kun mä uskon, että Jeesus on ollut olemassa. Siis sen niminen ihminen on ollut olemassa silloin joskus vuosia sitten, milloin ikinä se elikää, niin kuitenkin, että sen niminen ihminen oli olemassa. Ja näin. Mutta sitten taas se, että onko sellaista ihmettekoja tehty, niin sitä mä en usko, koska mä uskon siihen, että se on ollut sen aikainen julkis. Esimerkiksi nytkin, kun on nää tuksut sun muut, niin se olisi niin kuin nykyaikana he. Elikkä hekään ei tee mitään ihmettekoa, tai joku Matti Nykänen, jos suomalaista lasketaan, tai sit jos jostain ulkomaalaista, niin jotain esimerkiksi, no sanotaanko vaikka James Hetfield tai mitä näitä nyt ikinä on, näitä isoja nimiä, jotka kaikki tietää periaatteessa, niin se on ollut sen oikeinen julkis ja tällä. Mä en tiedä mistä sit, miten mä oon sit sen saanut päähän, että se voisi olla se julkis. Ehkä se on tullut jostain isältä tai todennäköisesti tullut isältä, mistä mä oon aika paljonkin ottanut itselleni, että mihin mä sitten itse myöskin uskon. Sitten niihin kokemuksiin. Eli mulla tossa joku aika sitten tuli jotkut asemalla juttelee mulle niitä näitä. Ja se oli ihan monelle mukavia. Ne oli siis jotain uskon, jonkun uskonlahkon lähettiläitä tai jotain tämmöisiä. No näitä, jotka niin kuin kiertelee tuolla ympäriinsä ja antelee jotain lapposia ja tällainen. Niin ne oli niitä, ne oli ihan mukavia ihmisiä ja näin. Et ihan tietenkin, koska kaikki uskovatkin on ihmisiä ja näin. Niin kuin aikaisemminkin siinä edellisessä asiavlogissa puhuin, että kaikki me ollaan ihmisiä, me oltaan me mitä vaan. Ja näin, niin mutta sitten kun ne ensin puhuttiin niitä näitä, oli sillä lailla mukavaa rupatella niitä näitä ja näin, niin sitten yhtäkkiä tuleenkin puhe uskonnosta, niin okei, se oli hellävarainen lähestyminen, mutta sitten viimeinen niitti itselleni, että mistä niin kun mä vähän säikähdin, että ne pyys multa mun numeroa. Niin kun puhelinnumeroa, että he voivat soittaa mulle. Niin mä en antanut niitä niille, koska mä olin vasta vartti sitten tavannut ne eka, niin kun, no ei edes varttia, 10 minuuttia, 5 minuuttia jotain sinne päin. Tavannut, niin mä en halunnut antaa niitä numeroa, koska tapaat uuden ihmisen, niin ei ensimmäisenä tuu mieleen, että sanat numeron niille heti ensimmäisellä tapaamiskerralla välttämättä. Ellei sitten ole erikseen sovittu, että tavataan ekaa kertaa, niin sitten sitä kautta tullut numero. Niin sellaista, mutta joo. Sitten siinä vaiheessa mulla tuli sillä, että ei. Että niin kun, ne oli kyllä kysynyt aikaisemmin, että mihin mä uskon ja näin. Mä olin ihan vastannut niille suoraan. Tän saman, mitä mä tuossa aikaisemmin kerroin, niin ihan saman sanoin niillekin. Ja tällaista. Mut itse en tosiaan siis tykkää siitä tyrkyttämisvaiheesta tai tyrkyttämistä jostain uskosta. Lyhennettynä ja tiivistettynä, kaikki uskokoon, mihin tahtokoon. Tällä kertaa mulla ei ole muuta. Laittakaa tonne alas kommenttia, mikä on teidän usko, mihin te uskotte, uskotteko mihinkään, kuulutteko kirkkoon, mä kuulun, vaikka en uskokaan. Laittakaa tosiaan kommenttia alas, uskotteko, ettekö usko.
mihin uskotte. Jos ette usko, miksi ette usko? Tällä kertaa mulla ei ole muuta. Me keskustellaan ja katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro.